Morjes vaan. Reijun vinkkinurkka näyttää nyt, miten kaappiin tai hyllyyn mahtuu tavaraa lisää, vaikka kaappi ja hylly olisikin niin sanotusti täynnä. Joo, mullakin tämä harrastenurkka tässä, niin tämä nyt näyttää olevan täynnä kaikenlaista tavaraa. Ei tuohon enää paljon mitään mahdu. Toi kaappi täällä yläpuolella, se on ihan yhtä täynnä. Mites mä saan sitten ne lisää tavaraa? Otetaan säilykepurkki ja liimataan sen kansi tänne kaappiosan alle. Mä olen sen liimannut kuuma liimalla. Yhtä hyvin se voi laittaa yhdellä tai kahdella ruuvilla kiinni. No, ei tohon nyt vielä mitään saa. Mutta tähän laitetaan tää purkki paikalle, niin siinä on lisää säilytystilaa, mitä tohon sitten laittaakaan. Tähän niitä mahtuu pari lisää vielä. Joo, ei tämä tällä kertaa tämän ihmeellisempi ollut. Säilykö purkki ja kansi saa lisää tilaa, kun käyttää kuumaliimaa tai sitten vaihtoehtoisesti ruuvia ja ruuvimeisseliä. Se on tietenkin sitten asia erikseen, onko toi fiksun näköinen, mutta kai tämä säilykepurkinkin voi jollain lailla koristella. Tai voiko sinne porata reijän pohjaa ja tehdä tuosta valon tähän? Sitä pitää miettiä. Morjes!